Tuleekohan pynnyseen hiki, kun se syö? Oho. Shit! Menis Versacen paidaan? Meni. Vittu, kun on suu tänne ruokaa koko ajan, niin ei ole mitään selvää, mitä sanoo. Oikein paljon tervetuloa sunnuntai-video pariin. Tällä kertaa pitkään toivottu videoidea jälleen testissä. Kyllä, viimeksi me tehtiin joulukuussa joulukalenterin aikana tunti aikaa lihoa video ja se oli aivan menestystä, tykkäsitte tosi paljon. Ja siinä me pyydettiin vähän laikkeja, että tehdään tästä kakkososa. Joo, mä tiedän, että se oli 24H seuraavaksi, mutta musta on vähän iso steppi. Mä halutaan vähän nähdä, miten me kehitytään tässä syömisessä, niin nyt on 5 tuntia. Meillä on 5 tuntia aikaa ja äsken käytiin vähän ostamassa kaupasta ruokaa ja tilattiin Voltilla safkaa. Semmosen 250€ edestä. On niinku kaljaa, on vissyä, on sipsiä, kaikkea. On heseruokaa ja on pizzaa. Kyllä. Viimeksi kun me tunnin aikana syötiin, me saatiin kumpikin kasvatettu meidän massaa 1,5 kilolla. Siihen oltiin kyllä ihan tyytyväisiä. Se oli ihan hyvä suoritus siihen. Nyt meillä on 5 tuntia aikaa, niin otetaanko joku tavoite? Kyllä tuplaten. 3 kiloa lisää. Kohta lähdetään syömään, mutta ennen sitä meidän pitäisi ottaa meidän painot. Mut vielä ennen sitä, tykkää videosta, tilaa kanava. Tää on koukus. Me ollaan koukus. Jos sulla on paskaa suolassa, niin silloinhan sä oot valmiiksi painama. Pitää paikkansa. Otetaan siellä. Selvä. Mitä näytti? 71,7 lähtöpaino. Mun vuoro. Ota. Has. Äijä on varmaan nykyään läski. Pari pimpärpum. Hyvä perse. Kiitos. 58,8. Se on aika hyvä summa, koska mä olen syönyt eilen vain 12 sushia ja tänään en mitään. Mulla on nyt ollut oikeesti leikit 2 päivän paasto. No mä otan 6,2 tavoitteeksi. Okei. Okay. Eiköhän mennä pöydän pariin. Mennään syömään. Pane kanava tilaukseen, niin nyt alkaa syöminen. Jees! Tähän me nyt päädyttiin. Joo, ruokapöydän ääreen. Meillä on täällä muutama pizza, on burgeria, heseateria, ranuja. 18 bissee. Mut ne on tärkeet. Meillä on siis nälkä. Ja nyt meillä on aikaa. Ja 5 tunnin timeri lähtee niinku tästä. Mulla on niin kova nälkä. Kerro hamppari. Juustoburgeri. Siitä se nyt lähti. Kuinka paljon tää painaa? 300 grammaa. Ja suolakurkut kyllä nyt lähtee. On niin hyvä. Tämä on aivan ihana videokonsepti. Saa vaan syödä ja lihoa. Jos kiinnostaa, niin Instagram Storesta löytyy. Käytiin tosiaan Steena Recyclingilla kierrättämässä meille Fiat Punto. Siinä nähtiin tarkasti, että mitä kaikkea kierrätysvaiheita tapahtuu, koska kyllä. Ihan semmosesta paskasesta autosta saa tehtyä siis ihan uusiomateriaalia, mikä menee, mistä tulee uutta alumiinia ja metallia. Se on tosiaan mainosflikkaa, että voitte käydä katsoa koko videon tosta myös linkistä alhaalta, jos kiinnostaa. Se oli siisti keissi oikeesti, koska ei niinku yleensä näe, mitä niinku autolle tapahtuu. Ei, niin. Ei ja varmaan ihmisille mitään käryy myöskään, että mitä tehdään romottavalla tai sille omalle autolle. Jaska! Oh, shit. Director shit. No ei ollut varmaan nälkä. Thanks. Täytyy pitää huolta läheisistä näin. 2 minuuttia mennyt. Let's go. Nää ranskalaiset on niinku löysiä niinku nää on vähän venailut tässä. Jos jengi kiinnostaa mitä pizzoja tässä on. Siinä on ananasta, kinkkua, smetanaa, salami ja sitten rukola. Mut se on varmaan just vähän niinku aivot sanoo, että nyt tää on niinku no go. Mitä vittua? Hyvä kalja. Onko se kylmää? Mä testaan tota, onko se kylmää. No se on, onko se myrkyllistä? Se on, joo, just se on kyllä hyvä. Sitten katsotaan, niin ei juodakaan sitä. No se on mun yhdessä kalja. Mä otan vähän pizzaa. Meta, jos ei ole pizzaslicerii, käyttäkää saksia. Noin. Vittu, kun on suuntainen ruokaa koko ajan, niin ei se ole mitään selvää, mitä sanoo. Eikä ole kiva puhua ja mässyttää katsojillekaan. Turpakin. Mun on jälleen kerran pakko todeta, että me tehdään työkseen. Oletko nähnyt sen meemi? Kuinka moni teistä on nähnyt sen meemi tubessa, missä se äijä jossa raksaa? Aamulla oli ihan hyvä fiilis, mutta nyt vitut. Joo. Se on tämä. Nyt on ihana vetää. Kohta vitutta. Vittu, miten tyhmä juttu. No on. Tuleekohan pynnösen hiki, kun se syö? Mä oon nyt kaikissa tämmöisissä ruokahaasteen hommissa niinku pynnösessä pyhytty. Meidän on pakko saada se meidän vieraaksi. Pynnönen, tervetuloa meidän vieraaksi. Heitä meille joku hullu haaste. Ota huomioon, että mä painan sun hauiksen verran, että haluutko sä pizzaa? Ehdottomasti. Leikkaanko? Leikkaa. Paljon? Joo. Paljon. Paljon. Kiitos. Yes, yes, yes. Hessu on ihan hyvä firma. Mm-hmm. Vanha firma. No. Tuli hikka. Mistä se Mönkkönen oli? Se oli jostain saatana leppävirra. Leppävirta, joo. Niin. Mönkkönen on kyllä tuonut leppävirran maailmankartalle. Sille edes niin jotenkin. Legenda. Tykkään videosta, se on ollut liikaa voimaa. Niin. Vittu, kun pitää olla näin pienikokoinen jätkä, niin täyttyy tosi nopeasti. Nyt on siis mennyt tunti. Jos viime haaste oli niinku tunti. Nyt on mehän melkein jopa pahempi olo, kun sillä on niinku siinä lopussa. Mitä sä haluisit? Pillin. Fireballin. Tossahan se on. Hold on. Sä nyt mun kokikseen koskessa on jokso, man! Oho. Shit! Menis Versacen paidan? Meni. Voi. Shit happens.
Siis toi on ihan saatanan paha. Ne, jotka muistaa oikeesti tuon glökivideon, niin tää ei oo siis, nyt... Tää on painajaismainen. Siis näin lähden kuolemaan. Onko Santtu niinku sun lempikalia? 5 vuotta ollut täysikäinen, niin sä oot kyllä aina juonut tätä Santtua. Niin muuten onkin. Siis ihan aina. Siis välillä sit jotain spesiaalia. Se on myös tullut siitä, että jos on joskus keissi vaikka esimerkiksi sahat mulla bissejä. Tai ihan sama kuka mun läheinen hakee bissejä, niin on helpompi sanoa silleen, että tuo Santtu. Se on kyllä helppo, sitä on kaikkialla. Eikä sanoa silleen, että tuo olarin panimo on 2 sellaista punaista. Helpompi sanoa, että tuo siksari Santtua. Ja aina 5.3. Ehdottomasti, koska miksei. Pahoittelen kaikkia katsojia, kun tää on tämmöstä kaliottelua, mutta ainoa hyvä juoma, millä pystyy nostattaa painoja. Kaikki keinot on sallittu tässä meidän haasteessa, koska me laadittiin säännöt. Tosi kesäinen juoma. Oh. Niin tekin opitte siellä, mitä kaljoja kannattaa juoda. Tuo on aika lapsiystävällistä. Jotkut nauttii. Noi. Tuo mitä tuosta halkee hammas. Pullo. No. En varmaan auta. Oh. Ei vittu! Nyt on lähellä. Let's go! Uhoi. Tää vois vähän tirskua. Oho, vähän fa... Vähän... Oho, nyt tuli vähän naamalle. Oh, tää drippaa kyllä nyt huolella. Lähti! Viiskymmenen. Let's go! Robi lähti nyt vähän tuonne vilvoittelemaan. Mikä tarkoittaa sitä? Enemmän ruokaa mulle. Ei vittu vaan. Pizzaa pätkistä. Mä vedän tän rauhasta Red Bullin. Onks se nyt niinku kettomassa, kun mulla on flaneeli päällä? Kettomassa on kalju. Mä venään vaan, jotka kommentoi siellä, että mulla mä alan kalju. Kaljunossa? Ei. Okei. Se on mun hiusraja. Se on vaan aina. Täällä on tämmöstä. Se on vaan vähän kaukaa. Nyt on mennyt siis 4 tuntia. Eli tarkoittaa sitä, että meillä on vielä tunti jäljellä. Hommallisesti vähän tälleen gonahduttaa. Mieti, miltä tuntuu 2/4. Mut siinä en kyllä osaa sanoa yhtään paljon tulee lisää painoa. En mä saa arvioida tavallaan, että mä nukun välissä. Ja siinä on pakko käydä niinku paskalla ja kusella ja... Pizza. Kyllähän se maistuu, kyllähän se maistuu. Tää alkaa maistua ihan kumilta. Tää on niinku disgusting. Aivan siis niinku. Mä leikit veikkaan, että on tullut jo 2,5 kiloa. Voi. Suklaa, missä on ihanaa tommoista päivää. Tää on hauska siitä, että kun me kuvattiin silloin tää 10K kalorihaaste, niin tämähän tässä on ihan järkyttävä määrä kaloreita. No, mä vedän sen toisen. Energiajuoma vie oikeesti vähän nälkää pois, mutta se ei nyt sille ole silleen mitään väliä, koska ei meillä ole nälkää enää ollut pitkään aikaa. Ei siis ekan 1,5 tunnin jälkeen ei ollut kyllä nälkää, nyt tää on vaan tämmöstä täyttämistä. Sen verran mitä edes voi enää. On tää ihan hyvää, mutta... Mhm. No. Ei silleen sen enempää mielitäis syödä. Se on aika killeri varmaan se viimeinen 10 minuuttia. Viimeinen kyllä on ihan sairas. Me vedetään taas sitä safkaa silleen, jätetään tyyliin poskiin vähän sitä, niin... Mä melkein juomalinjalla siinä kohtaa. Siinä on kyllä paljon järkeä. Saatko huutaa? Mä en usko sattumiin, mä en usko hetkeäkään sattumiin. Se tarkoittaa, että mun täytyy ottaa uusi Red Bull. Täytyy ottaa Red Bulle. Ja mä en tiedä, mutta musta tuntuu, että täytyy shotgunnaakin tää uudestaan. Musta tuntuu, että tää on semmonen merkki. Joo, nyt kun sä teet sen, niin mulla tulee joku silmätulähdys, kun lentää tuohon. No, joo vittu, toi kyllä se on se. Mä otan kaikki. Liian apokas. Ihan vitu hyvä. Ai jumalauta. Oh, fuck. Nyt on kuule semmoinen juttu, että viimeinen 10 minuuttia. Sitäkö timeri sanoo? Sitä timeri sanoo. Kyllä huomaa, että tässä hetki ollaan oltu, kun täällä on vähän niinku kaikkea räplätty. Pizza on mennyt hyvin kaupaksi kyllä tänään. Pizza onkin hyvä, sitä on se niin on, helppo. Sitä on kiva syödä se paino. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi niinku vetää tässä nyt. No, mun alkaa väsyttääkin jo. Kyllä mä sanon, että vissu on nyt tää mun loppu. Tarviinko sun kaljaa? Täällä ei ole kaljaa, nyt mä joudun vetää tämmösen makeen siideri. Mä saan sitä. Huomaan tätä lepopäivä sitten. Huomenna ei tehdä mitään. Red Bullin! Hei! Tuottaa hoitaa. Huhhuh. Tää on ollut hieno reissu. Ihana reissu. Tää on ollut hieno matka tässä nyt. Melkein 5 tuntia takaa. Oi. This is disgusting. This is disgusting. Ranskiksia. Ei, 5 tuntia vanhoja. Joo, ei tota. Oli semmonen ihan pehmeä, kuiva peruna. On vitun tärkeä juoda vettä päivässä 3 tuntia. Muista se. Muistakaa teki. Lisää vettä. Ykäsellä. Ei tää lähtenyt. Tää oli niin saatana hapokasti. Missy Joonas. Jaata Joonaksille. Me heitettiin siis se aikaisemmin Jerry siitä, että mietittiin ihmisten lempinimiä. Rannista. Ei mitään muuta. Litmanen on Litmanen. Tai Liti. Mennäs pelasin vieläkin se Äijät ja Roope. Äijät ja Roope. Joo, siinä oli yhdessä videossa, kun oli kommentoinut Äijät ja Roope. Joo, shoutout sulle, ketä laittoi sinne, että Äijät ja Roope. Joo, silleen kavereiden kesken JP Roopelle Joonas. Uusotona.
Toi tuli tuolta varpaista. Tää tuli ihan helvetin syvään. Tuli syvään deep. Mua narasti siis ihan vitusti viime yön. Oikeesti? Juu juu, siis mä heräsin siihen. Onks sä maitoa? Ei, siis en juonut mitään. Okei. Sitten meni vaan takas nukkuun. Hirveä iiku, et nyt tällä ratkaistaan närästys. Joo, käänsin kylkeä. Vittu närästys. Koita nyt ite vittu lähteä 6 aikaa aamulla jääkaapille etsiin maitoa, kun sun närästä. Sulla jää joku keski. Vittu, tota ei kannata tehdä nyt kyllä. Siis se on 5 tuntia mennyt nyt. Nyt ennen kuin piaraset, niin nyt on pakko käydä vaalla. Miltä lehmä kuulostaa, kun se menee 100 kilometriä tunnissa? No. Yes, makeeta! 5 tuntia mennyt, olo on ihan helvetin kauhea. Mennä vaalla. Joo, mä voin mennä eka. No niin, mene. Kyllä 3 kiloa. 61.5. 2.7 kiloa 5 tunnissa. Ei, mä kyllä musta tuntuu, että se on ihan hyvä suoritus. Se on varmaan ihan hyvä suoritus. No pistä paremmaksi. No kokeillaan vaan. Voittaja saa varmaan harjaa. Harjaa, hyvä. 74.7. Tasan 3. Juu, elikkä nyt me kruunataan sut voittajaksi. Yes, ihanaa, siis vihdoin. Sä lihoit enemmän nyt mä tässä. Mä oon läski niin sanotusti. Eli sulla oli 3. Mulla oli 3 kiloa. Mulla on 2.6. Musta tuntuu, että se tuli siinä, kun mä tykitin niitä Red Bulleja 3 melkein peräkkäin. Niin. Aika kova. Aika kova. Saatte koittaa himassa, jos haluatte. Ei mitään järkeä koittaa himassa, mutta saa aina tehdä. Aina saa, ja mitä tahansa saa kokeilla, mitä me tehdään, eikö vaan. Noniin, meikä voitte Tangla teaserille, jos sä oot kiinnostunut ostaa multa 400 kappaletta Tangla teasereita, niin hei, pistä mulle DM:ään tai Jonalle DM:lle, miten mä viestiin, niin pistetään bisnestä pystyyn. Myyrä alkaa pian ja X on the Beach jatkuu. Pysykää hereillä Koukus-kanavalla. Se on meikäläiseltä. Kiitos ja morjes!